rahasta puhuminen on vaan niin kuin Suomessa niin tuomittavaa. Meillä on semmoista ikävää vasemmistolaishenkistä ajattelua, jossa ajatellaan, että se kerskailee. Mm. Sitä ei niin kuin positiivisella tavalla ajatella, että toiselle se on onnistuminen, on tehnyt hyvää kaupaa tai jotain muuta. Katsotaan, että no, mitä tuo oikein kuvittelee? Kato vaan, se meni tuonne leuhkimaan nyt perhän noilla asioilla. Ja se on niin kuin aika surullista, että arkipäivästä asiaa, josta voisi puhua vähän niin kuin, että söitkö hernekeittoa vai pihviä tänään?